No joo, napostellaan oikein video, jos on joku kauempaa kiinnostunut, ei turhaan tuu kahtomaan sitten autoa, mutta aloitetaan noista karmeista ja siinä on tämmönen nihrauma ihan pintaruostetta. Lähtee ihan hiomalla pois. Ovet on nätissä kunnossa. Siinä on vastapuoli. Vielä hyvin helposti korjattavissa. Ja onhan tää 02 tää auto. Ehkä siellä saa jo 3 vuodessa jo olla tommosia pieniä kohtia. Nätissä kunnossa ja sisusta on tosi hieno. Ei oo polteltu röökiä, haisee ihan tavalliselta Amerikalta. Siinä on jotain pientä naarmusta tullut. Laitas konekin käyntiin, tästä kertaa ohi mennään. Siinä on tosiaan maileja. Ja tässä oli muuten ihan hyvät stereot. Ajoin pois. Ei tarvi kyllä minkäänlaista päivitystä ne. Jotain puraa, ei ruostetta. Kone käy tosi nätisti. Siellä on tyypillisesti pieni halkeama. Mutta noin niin kuin yleisesti niin tosi siisti sisältö. Että sitten ei kaikki ole aina niin hyvin, niin siinä on jo Ramille ominaista kuprua ja siinä on tullut vähän kolhua ja tuossa on toinen. On hyvin todennäköistä, että me maalataan ne siitä pois, se ei ole iso homma. Ja sit siinä on se hyvä puoli, että kun me maalataan sen, niin sitten tietää, että onko siellä mitään vakavempaa, niin ei tule sitten ainakaan yllätyksiä kellekään. Täällä on kolhastu peräkärryllä tuohon. Ei olisi toisaalta iso homma kyllä niitäkään laittaa. Ja sama homma toisella puolella. Justiinsa samat kuhat. Ja näistä menee aina topkeista, mutta ottaa huomioon edelleenkin 23 vuotta. Eikä ole mädäntynyt koko lavan, niin se on jo aika hyvin. Muuten tosi nätissä kunnossa. Runko on todennäköisesti massattu, se on ainakin hienon näköisessä kunnossa. Muutenkin kaikki tuolla pohjassa on nättiä ja hyvää. Ja oli muuten sitten oikeesti hyvä ajaa tämä auto. Ajoin sen tuosta Lapualta tänne ja se oli kyllä ihan täyttä Amerikkaa sekin.
Alla on tosi hyvät hakkakasit. Pintaa vielä vaikka kuinka paljon. Sitten on aivan uudet kesärenkaat. Tuolla kyyvissä, mutta niissä ei ole vanteita. Että ne pitäisi sitten laittaa aina samoille vanteille. Samoille vanteille tai hommata sitten jotkut nätit vanteet. Mutta ne on tosiaan uudet. Uudet ne vielä haiseekin tommosilta uusilta uuden renkaan haju. Mutta voin niinku sanoa, että on kyllä tosi nätissä kunnossa ikäiseksi. Kun jaksaa korjata nuo tyyppiviä lavahommat pois, niin saa taas hyvällä mielellä päästellä. Ja kone on tosiaan luotettava. PowerTech 4.7 V8. Kolme ja 400 000 välillä niitä löytyy tuolta ajettuna Jeeppi käyttänyt samaa konetta. Ja tässä on tosiaan se 107, 180 näin pikamatiikalla kilsaa vasta. Että hyvällä mielellä saa päästellä ja laatikovaihto tosi nätisti ja ei tehnyt mitään ylimääräistä hyppyytystä, eikä turhaa luistoa eikä mitään. Joitain lommoja siellä voi olla näin yhden ovessa, mutta ei ei mitään semmoista, mitä ei voisi olettaa tämän ikässä autossa. Mut siinä verrataan aika pienellä rahalla yllättävän mukavaa kyytiä. Ja vakkarit toimi, ilmastoinnit toimi. Tai no ainakin pumppu pyöri. On se täytettykin tuossa jossain kohtaa. Perus hyvää varustetta. Varustetta semmoset, millä pärjää aina kesän täällä Suomessa, kun on se 2 päivää lämmintä, loput on tämmöstä. Pärjää tosiaan, oli hyvät renkaat, niin nää jopa ihan piti ja tätä, vaikka tää on takavetoinen pelkästään. Niin ihan pystyy ajamaan tuolla jäisellä tiellä ilman mitään murheita. Näyttää näin videolla pieneltä tämä auto, mutta kyllä tää todellisuudessa niin tää on suhteellisen iso auto. Et jos tässä olisi vieressä joku pienempi auto, niin huomaa, että kyllä tää on ihan Amerikan full size auto. Vaikka pieneltä niin näyttääkin. Mutta sellainen.